Tervetuloa taas Leffahullu-podcastin pariin. Aika jatkaa jälleen kauhukuuta ja jatkaa siis kauhuleffojen arvosteluita. Innostuin ensimmäisestä Conjuring kirottu leffasta sen verran paljon, että halusin katsoa myös ne seuraavat osat, joita en ollut koskaan aiemmin nähnyt. Joten nyt arvostelussa 2 seuraavaa Conjuring-elokuvaa, eli Conjuring 2, eli The Conjuring 2 ja The Conjuring A Devil Made Me Do It, eli Conjuring 3, jotka kätevästi molemmat löytyy HBO Maxista. Ja totta kai taas täytyy tähän alkuun mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkua, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päälle, niin näet aina, koska tulee uutta sisältöä, ja sen lisäksi kanavan tilaaminen aina auttaa kanavaa, joten kiitos kaikille, jotka olette tilanneet kanavan. Leffahullu-kanavan jäseneksi voi myös liittyä, sillä tavalla myös tuet kanavaa, ja näet videoita ennakkoon, kuten tämäkin olet varmasti nähnyt jo ennakkoon. Ja sen lisäksi tietenkin aina saat nimesi videoon johonkin tohon noin. Ja se auttaa myös aina kanavaa. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä. Jos taas haluat ostaa kulttileffoja, kulttiklassikoita, niin kipasehan kulttileffakauppaan. Käyt sieltä ostamassa itsellesi vaikka Don't Go Into the House tai Dead Calm tai At Close Range-elokuvia. Sieltä löytyy kaikenlaisia kulttiklassikoita, elokuvia, joista on tullut klassikoita vasta vuosien saatossa, ovat unohdettuja helmiä, elokuvia, joista välttämättä ketään muu ei puhu missään kanavalla. Ja sen takia meikäläinen on ottanutkin juuri esimerkiksi näitä käsittelyyn kanavalla kulttikamaa jakso-osioissa ja kerron vähän mietteitäni näistä. Ja ne kyseiset elokuvat voi myös käydä ostamassa kulttileffakaupasta. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, niin saa vielä 10% alennusta ostoksista, joten kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa. Sieltä löytyy paljon Eurooppa-julkaisuja, Jenkki-julkaisuja, kaiken näköisiä, mutta ne kaikki onneksi toimii silti myös meidän laitteessa, joten siitä isoa plussaa kulttileffakaupalle. Kannattaa käydä katsomassa. Nyt itse arvostelujen pariin, eli kirottu 2. Leffan alussa me nähdään Amityville-keissi, eli saadaan sidottua tämä johonkin muuhunkin loreen mukavasti. Ja kuten ekassa osassa, niin tämäkin on vaan se alkukeissi, eli ennen kuin leffa alkaa kunnolla ja siirrytään sitten siihen pääkeissiin. Alussa nähdään myös eri tavalla ja syvemmin tätä Lorainen kykyjä, joita nähdään leffan edetessä sitten useampaan kertaan. Tässä leffan alussa ja myöhemminkin leffassa nähdään nunna, eli tämä Valak-demoni, joka onkin itse asiassa yllättävän isossa roolissa tässä leffassa ja tämä tuli mulle vähän yllätyksenä, sillä mä luulin, että se olisi ollut vain pienempi viittaus. Vähän niin kuin Annabelle siinä ekas leffassa ja sai sitten myöhemmin omat leffat, niin ajattelin, että tämä nunna on sitten vähän samalla lailla, että pikku roolissa ja sitten sai omat leffat, mutta ne olikin yllättävän isossa roolissa tässä. Tässä on mukana myös pari pikkusen pienempää henkeä kummittelemassa. Tässä on vähän Crooked Man-myyttiä myös mukana. Ja tällä kertaa Warrenit, he ei niin vaan uskokaan tätä tapausta, vaan he alkavat epäillä sitä huijaukseksi, koska tämä ei ole niin selvä tapaus ja se vaikuttaa sellaiselta huijaukselta. Ja se tuo lisää twistiä tähän elokuvaan ja erottaa sitä hieman siitä ensimmäisestä. Se on sinänsä myös hauska aspekti. Tuodaan myös mukaan se, että tällaiset tapaukset on tosi usein huijauksia ja nämä Warrenit on kokenut paljon kaiken näköistä. Tarina, se on jokseenkin sellainen, että englantilainen Hodgsonin perhe
Siellä alkaa sattua ja tapahtumaan kummia ja uskotaan perheen talon olevan riivattu. Paikalle saapuu sitten oikein tämmöinen televisioporukka sitä ihmettelemään ja lopulta myös Warrenit kutsutaan paikalle. Mutta kun kenenkään mielestä tämä tapaus ei oikein vaikuta oikealta, kaikki epäilee vilppiä, niin mitä sitten tapahtuukaan? No sitten ei auta mikään muu kuin mennä tutkimaan ja toivoa, että siellä jotain tapahtuu ja kokea sitten se koko kaameus. Tämä leffan tapahtumat sijoittuu vuoteen 1977, eli noin 6 vuotta ekan osan jälkeen. Warrenit on kuuluisia riivaus- ja kummitusdemonitapauksistaan, ja kun tässä leffassa mennään vielä Englantiin, niin se 70-luvun Englannin puvustuslavastus, koko se asenne, se koko englantilaisuus, se on todella toimivaa ja erilainen lisä verrattuna ekaan osaan. Puhutaan sitten vähän näyttelijöistä. Eli pääosissa jälleen Vera Farmiga ja Patrick Wilson, jotka näyttelee Lauren ja Ed Warrenia. Farmiga ja Wilson vetää roolinsa jälleen varsin hyvin ja hahmoihin saadaan lisää lihaa luiden ympärille, josta tykkäsin tosi paljon. Frances O'Connor näyttelee Becky Hodgsonia, jonka tytär Janet sitten riivataan, tai oletettavasti ainakin. Madison Wolfe on tämä Janet, ja hitto, kauhuleffat ja lapset voi sitten olla pelottavia. Simon McBurney on Maurice Gross, joka on tällainen jonkunlainen Englannin demonisen asioiden ekspertti. McBurney on mun mielestä vaan tosi koominen tässä leffassa ja ei mitenkään tosissaan otettava tutkija. Jotenkin se puhetyylin maskeeraus, se ei todellakaan auta tässä ollenkaan. Sitten tässä on Bonnie Aarons, joka näyttelee tätä Nunna Valakkia, ja hän sitten uusi roolinsa näissä Nunna spin-off-leffoissa. Mukana on myös muun muassa Franca Potente, Lauren Esposito, Simon Delini ja Bob Adrian. Ja tämän elokuvan on ohjannut ekan osan tapaan James Wan ja kirjoittanut myös James Wan yhdessä Judd Hayesin ja Carrie W. Hayesin sekä David Leslie Johnson McGoldrickin kanssa. Pikkuset nimet. Tämä kakkososa on leffana enemmän leffa, enemmän jumpscarea ja vähemmän sitä ahdistusta ja pelkoa, mitä ekassa osassa oli. Siis tämä leffa heikkenee ihan selkeästi siitä ekasta osasta, missä mä tykkäsin siis todella paljon. Mä annoin sille ihan täyden 10/10, niin tämä ei pääse sinne lähellekään. Myös tämä ääninmaailma ei onnistu olemaan niin karmiva ja creepy, mitä ekassa, eikä semmoinen samalla tavalla loistokas, mahtava, mitä siinä oli. Kaikenlaisia ääniä kyllä on, mutta ne ei ole ihan oikein pääse niin pelottavuuden asteikolle, mitä ensimmäinen. Ja kaiken kaikkiaan tämä on just enemmän semmoinen jatko-osa, joka ei vaan toimi niin hyvin kuin eka. Annan täällä arvosanaksi 7,5/10, eli ihan hyvä jatko-osa, joka ei pääse sen ekan mahtavuuden tasolle millään. No sitten kirjoittu 3. Tässä leffassa on taas pikkusen erilainen meininki. Tässä ei ole kyseessä ihan tavallisesta demonista tai kirouksesta, vaan Warrenit joutuu kohtaamaan uudenlaista pahuutta. Kun Warrenit ovat Klatsin pojalle tekemässä tämmöistä manausta, alkaa sattumaan kummia. Ja jostain syystä, kun tämä Arne, hän pyytää demonin itsensä, niin hetken päästä tämä onkin jotenkin siitä vapaa. Mutta kun taas hetken päästä alkaa vaikuttaa, että tämä poika onkin riivattu, niin eihän sitä voi olla molempia yhtä aikaa. Riivattu ja ei riivattu. Ja tämän lisäksi tässä leffassa tämä Ed Warren saa vakavan sydänkohtauksen ja tämä muuttaa tämän Warrenin pariskunnan tapaa toimia ja taas kerran tuo lisäaspektin näihin hahmoihin. Ja tässä leffassa nämä onkin jo selvästi vanhempi. Me ollaan päästy 80-luvun puolelle.
Ja sitten me nähdään just semmoiset hieman vanhemmat Ed ja Lorraine, kampaukset, vaatteet, autot, kaikki on muuttunut 80-lukumaisiksi. Ja tässä leffasta tarina muuttuu vielä enemmän lisää henkilökohtaiseksi, kun käy ilmi, että kyseessä ei olekaan perinteinen demoni, vaan jonkinlainen saatananpalvoja noita, joka on tehnyt jonkinlaisen demonisen rituaalin ja ottaa sitten Warrenin pariskunnan kohteekseen. Mä tykkäsin siitä, että tuotiin taas uusi aspekti tähän. Tässä on tämä saatananpalvoja, joka on saanut sitten demonin valtaansa ja sillä tavalla on aivan erilainen ja uudenlainen uhka. Tämä on kuitenkin tämän pääsarjan 3. osa jo, niin mä tykkään siitä, että siinä kohtaa on uskallauduttu hieman kehittyä eri suuntaan. Ja sitten kun ollaan kasarilla, niin se tuo taas eri aspekti verrattuna aiempiin leffoihin. Ja tämä on pikkusen ehkä pelottavampi tai jännittävämpi kuin se 2. osa. Mutta tämä tuntuu enemmän ehkä semmoiselta sarjamurhaaja thrilleriltä kuin sit suoraan manaus, riivaus, kauhuleffalta. Ja ollaan todella kaukana siitä ensimmäisen osan ahdistavasta, piinaavasta kauhusta. Tämä leffa tuntuu juuri siltä, mitä se on, eli suuren kauhufranchisin uudelta osalta, jossa rahaa on käytetty entistä enemmän ja kaikki se yksinkertainen ja pienimuotoisuus on tiessä, mikä teki just ekasta osasta niin loistavan. Tässä myös ohjaaja on vaihtunut. James Wanin tilalle on tullut Michael Chavez, joka on itselle entuudestaan tuntematon, mutta on ohjannut tämän lisäksi sitten sen 4. Conjuring-leffan ja sekä sitten 2 spin-off-leffaa, Nun 2, ei siis eka vaan 2, ja sekä sitten The Curse of La Ronan. Mutta James Wan ei tosiaan ole mihinkään kadonnut, vaan hän on kirjoittanut tämän tarinan, josta David Leslie Johnson McGoldrick on tehnyt käsikirjoituksen. Ja Wan on myös tietenkin tuottajana mukana niin kuin näissä kaikissa. No mitä sitten näyttelijät? Vera Farmiga on edelleen todella hyvä Lorraine Warren, ja hänen kykyjään käytetään tässä osassa vielä enemmän ja monipuolisemmin. Sen lisäksi Lorraine seikkailee myös hieman enemmän yksin tai menee paikkoihin ilman miestään, koska tätä sai sydänkohtauksen, niin sit saadaan taas uudenlaista puhtia mukaan. Patrick Wilsonin tämä Ed Warren on roolissaan edelleen todella toimiva, ja kun tässä Edillä on niitä sydänvikoja, niin se tuo sitten uuden ulottuvuuden tähän hahmoon. Ja tässä Warrenin suhdetta ja rakkautta käydään taas sitten vielä eri tavalla läpi ja kerrotaan heidän ensikohtaamisesta, tutustumisesta, rakastumisesta ja niin poispäin. Se tulee mielenkiintoisen lisän kauhuleffaan. Muissa roolissa nähdään muun muassa Ruairi O'Connor, joka on tämä Arne, joka joutuu siis riivatuksi. Julian Hillard on nuori David, jota myöskin tässä leffassa vähän riivataan. Ja taas kerran lapsinäyttelijät riivattuna. Ei samperi. Ne molemmat tekee varsin hyvät roolit ja varsinkin kun he pääsevät näyttämään niitä taitojaan riivattuna henkilöinä. Mukana on myös John Noble, joka on tämmöinen isä Kastner, joka on jättänyt pappishommat jo aikaisemmin, mutta joltain nämä Warrenit lähtee pyytämään apua, koska hän on erikoistunut saatanan palvontaan hän tietää mahdollisesti vinkkejä ja osaa auttaa näitä. Ja John Noble toimii roolissaan jälleen hyvin. Ja hän onkin tietty aina just sellainen näyttelijä, että hän on oikeastaan pikkusen aina pelottava, aina epäilyttävä. Vähän semmoinen, että mitä hän onkaan miehiä. He toimii hyvin tässä roolissa. Sitten me nähdään Eugenie Bondurant, joka on tämän leffan se pahis, okultisti, saatananpalvoja, noita. Ja ai että, miten creepy roolisuoritus hänellä onkaan. Sen lisäksi me nähdään Shannon Cook, joka palaa True Thomasin rooliin, joka siis auttelee Warreneita aina näissä tapauksissa. Mä en itse asiassa olekaan aikaisemmin puhunut tästä hahmosta, mutta se on varsin toimiva hahmo ja roolisuoritus
on myös hyvä. Välillä saa myös jännittää, että käykö hänelle jotakin. Varsinkin toisessa leffassa tulee semmoista fiilistä. Ja varsinkin kun hän on just se, joka auttaa pääpariskuntaa, niin kauhuleffoissa ei välttämättä aina käy hyvin. Sen lisäksi me nähdään Steve Coulter, joka on jälleen isä Gordon, toinen hahmo, jos mä en oikeastaan aiemmin puhunut. Eli isä Gordon on se manaaja, jota Warrenit aina hälyttää apuun, mutta ei koskaan ehdi paikalle. Tai tässäkin hänelle tapahtuu jotain ja Warrenit joutuu itse sitten yrittää selvitä ja hoidella se demoni. Eli ei kauhean hyvä manaaja pappi ja sitten se Ed taas yrittää aina hoitaa homman himaa. Sen lisäksi mukana on myös Sarah Catherine Hook, Keith Artun Bolden ja Vince Pisani. Ei tämäkään järin pelottava leffa ole, mutta varsin toimiva jatko-osa, joka on uskaltautunut muuttua hieman erilaiseksi, muuttaa sitä tyyliään, kehittyä erilaiseksi. Mä annan tällekin arvosanaksi 7,5/10. Siis mielestäni tämä ei ehkä kiroustapauksena ole niin kiinnostava kuin edellinen, mutta tässä on muita hyviä asioita, joten tämä ei jää kauheasti siitäkään jälkeen, vaikka ekasta osasta ollaankin hyvin kaukana valitettavasti, mutta jotenkin mä myös pidän silti näistä jatko-osista. Ja kyllä mä harkitsin ihan, mä olisin katsonut näitä muitakin spin-offeja, Kirjoitu 4 ehkä myös jossain kohtaa teatteriin ei enää taida keritä, tainnut poistua jo ainakin meidän lähiteatterista. Mutta mä kiinnostaa katsella ne spin-offit, koska mä oon nähnyt niistä ekan Annabellen ja Nunna 2, enkä niitä muita, niin kyllä mä niitä tosiaan haluaisin nähdä. Täytyy myös mainita, että nämä tosiaan löytyy HBO Maxista 4K kuvanlaadulla, Dolby Visioni, Dolby Atmosta myöskin, tai ainakin kolmannesta osasta. Tokas ei näyttänyt mitään tietoa ollenkaan HBO Maxilla, mutta kolmas nyt ainakin näytti olevan ja oli ainakin todella hyvä kuvalaadullisesti mielestäni molemmatkin osat, mutta varsinkin se kolmonen, minkä mä katsoin viimeiseksi. Ja nyt kun mä sain testikuulokkeet Valkolta, niin tosi hyvin toimii kuulokkeiden kanssa katsottu. Kauhuleffa toimii hyvin, kun pääsee oikein niin kuin kunnolla kuuntelemaan ja kuulee ne kaikki musiikit ja ne kriipit äänet, närähdukset ja pööhetket ja niin poispäin. Niin todella hyvä, että sain tollaset testiin. No niin, ootko nähnyt tämän leffan tai nämä leffat, Conjuring 2, 3? Mitä mieltä sä oot niistä? Toimiiko ei? Miksi ei? Mikä on sun mielestä paras Conjuring-leffa tai Conjuring jatko-osa? Entä mitä mieltä olet Conjuring spin-offeista? Mikä niistä on sun suosikki? Laita kommentteja, aina mukava jutella toisten leffahullujen kanssa. Ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun. Instagramia, TikTokia, Facebook-sivustoa, Facebook-ryhmä Leffahullut sekä Leffahullun Discord-kanava, niin kaikki voi tulla juttelemaan, kertomaan mietteitään näistä leffoista. Totta kai myös YouTuben kommenttiosioon tai sitten ihan suoraan Spotifyhin, johon voi myös jättää kommentteja. Tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta ensi kertaan. Se on moro.